No niin, se on Joroisten kunnan liikunnanohjaaja Anna-Maria Sallinen tässä taas, moikka. Minulla olisi tuttuun tyyliin teille luvassa tämmöistä pienimuotoista jumppaa. Tehdään tänään vastuskuminauhalla, mutta aloitellaan aikaisempaan tapaan ilman välineitä. Eli laitetaan nauhat vielä tässä vaiheessa pois. Ota ympärille riittävästi tilaa. Semmoinen hyvä perusseisonta sieltä. Ja lähdetään pyörittämään olkapäitä eestä taaksepäin, samalla polvista joustaen. Jos haluat, saat ottaa koko käsivarretkin sinne liikkeeseen mukaan. Teet tämmöistä ikään kuin selkäkroolimaista liikettä. Tehdään vielä parit per puoli. Ja viimeiset. Hyvä. Sitten sieltä keskivartalo tiukkana, jaloilla lantionlevyyden haara. Tuut vähän etunojaan, voit laittaa kädet sinne niskan taakse. Lähdetään täältä tekemään vartalon kiertoja siellä etunojassa puolelta toiselle. Pyri avaamaan aina sitä ikään kuin päällimmäistä kättä ylöspäin samalla kun kierrät. Tehdään vielä 3 per puoli. Ja viimeinen. Hyvä. Sitten ampiainen. No niin, seuraavana lämmittelyliikkeenä. Jaloilla taas semmonen lantionlevyyden haara. Keskivartalo napakkana. Lähdetään taivuttelemaan sieltä puolelta toiselle. Joko niin, että kädet liukuu sillä reiden ulkosyrjiä pitkin aina alas ja ylös. Tai sitten kurkotetaan aina sillä päällimmäisellä kädellä kohti kattoa tai taivasta. Tehdään vielä parit per puoli. Ja viimeinen. Hyvä. Sitten jaloille vielä vähän lisää lämpöä. Otetaan askelkyykkyjä sinne eteen vuorojaloin. Eli astut eteen, ponnistat takaisin taakse. Tehdään seuraava toista toiselle jalalla. Astu niin pitkälle ja mene polvista aina sen verta alas, kun itse pystyt. Mihinkään ei saisi sattua tätä tehdessä. Ja viimeiset parit per jalka. Ja sieltä vielä yksi. Noin. Seuraavaksi, jos on tarvis hörppää juomista, lähdetään tekemään näitä varsinaisia jumppaliikkeitä tällä vastuskuminauhalla. Meillä on 7 erilaista liikettä. Mennään 1 kierros, kaikkia liikkeitä kertaalleen, sitten pieni huilitauko ja sitten toinen kierros samoilla liikkeillä. Sieltä ensimmäisenä liikkeenä laitetaan nauha toisen jalan alle. Toinen jalka tulee sinne eteen, toinen taakse. Vastakkaisella kädellä nauhasta kiinni. Selkä suorana, lava takana. Lähdetään tekemään tämmöistä 1 käden kulmasoutua. Kyynärpään pitäisi mennä tuosta mahdollisimman läheltä kylkeä. Vedä lapaa taakse samalla kun vedät kyynärpään sinne taakse. Selässä pitäisi liike saada ensisijaisesti tuntumaan. Tehdään vielä 4 tällä kädellä. Ja sieltä vielä 1. Hyvä. Sitten nauha toisen jalan alle. Toinen jalka taakse. Toisella kädellä nauhasta kiinni. Ja sitten tehdään sama homma sinne toisellekin puolelle. Viimeiset 5 tällä kädellä.
4 ja 5. Noin. Sitten viritellään nauha yläselkään lapojen päälle. Nauhan päistä kummallakin kädellä kiinni. Taas semmonen hyvä ryhdikäs asento, lapat takana. Lähdetään punnertamaan käsillä sinne suoraan eteenpäin. Jos haluat, voit tehdä tän joko käsi kerrallaan tai molemmat kädet yhtä aikaa. Pyri jännittämään rintalihaksia samalla kun teet. Viimeiset 5 näitä. Ja 4. Sieltä 5. Hyvä. Sitten vaihdetaan jalkoihin. Jos haluat, voit tehdä tämän myös ilman nauhaa. Nauha tulee sinne kummankin jalan alle. Polvet, nilkat yhteen. Aika napakka ote sieltä nauhasta. Keskivartalo napakkana. Lähdetään tekemään tämmöistä kapeaa kyykkyä. Eli joustetaan polvista, pidetään jalat koko ajan yhdessä. Ylävartalolla voi nojata pikkusen eteenpäin samalla kun menet sinne alas. Tehdään näitäkin vielä 15. Viimeiset 2. Ja viimeinen. Hyvä. Sitten otetaan olkapäille seuraavaksi liike. Tehdään tämäkin puoli kerrallaan. Saat 2 vaihtoehtoa. Joko niin, että nauhan toinen pää toisen jalan alle, toisella kädellä nauhan toisesta päästä kiinni. Ja tästä lähdet sitten punnertamaan kättä suoraksi tuonne pään yläpuolelle. Eli teet tämmöistä pystypunnerrusta. Jos et halua tehdä tuota, tuntuu olkapäässä ikävältä. Toinen vaihtoehto, pystysoutu. Eli vedät käden kyynärpää eellä tuohon olkapään korkeudelle. Lasket alas ja sieltä samalla tavalla uudestaan. Viimeiset 3 tällä kädellä. Ja viimeinen. Yes. Sitten nauha totta kai vielä toisinpäin. Ja sieltä samalla tavalla toisellekin kädelle joko ne pystypunnerrukset tai jos tuntuu ikävältä, vaihtoehtoisesti se pystysoutu. Tehdään vielä 4 näitä. Kolme. Ja 4. Yes. Seuraavaksi vaihdetaan tuonne takareisiin. Tätä varten kannattaa etsiä tarvittaessa joku, mistä saat käsillä tukea. Solmitaan nauha tommoseksi ikään kuin lenkiksi. Ei tarvi hirveän tiukkaa solmua tehdä sinne. Pujotetaan nauha toisen jalan alle. Toinen jalka tuolta etukautta nilkasta nauhan sisään. Sitten tässä lähdetään tekemään tämmöistä polven koukistusta. Eli lähdetään tuomaan kantapäätä kohti pakaraa. Nimenomaan takareita jännittäen siis. Tehdään vielä pari tällä jalalla. Ja vielä viimeinen. Hyvä. Sitten tässäkin sitten nauha sinne toisen jalan alle vielä. Toinen jalka etukautta nilkasta sinne nauhan sisälle. Ja sieltä sama homma vielä toisellekin jalalle.
kantapäätä kohti pakaraa. Sieltä viimeiset 3. Ja 3. Noin. Sitten jatketaan jalkaliikkeellä. Voit avata sieltä kuminauhasta sen solmun. Taas jos haluat, voit tehdä liikkeen myös ilmankin sitä vastuskuminauhaa. Toinen jalka tulee taas sinne eteen. Toinen jalka taakse. Katso, että polvet ja varpat tulisi samaan linjaan. Nauhasta aika napakka ote. Lantio edessä. Ja täältä otetaan sitten tämmönen puolittainen askelkyykky. Eli tehdään ensin toista tänne toiselle puolelle. Sitten kohta käännetään jalat vielä toisinpäin. Ja sama homma sinne toisellekin jalalle. Sieltä vielä 3. Ja viimeinen. Yes. Sitten toinen jalka eteen. Nauha sinne sen jalan alle. Toinen jalka taakse. Taas lantio eteenpäin. Ja sieltä polvista alas ja ylös. Viimeiset 15. Ja 4. Ja 5. Hyvä. Sitten viimeinen kierroksen jumppaliike. Nauha tulee taas sinne yläselkään, lapojen päälle, jos haluat, ei ole pakko. Keskivartalo tiukkana. Voit lähteä ensin nostelemaan polvia vuorotellen ylös kohti rintaa. Vedä itse samalla vatsalihaksen kippuraan. Jos haluat, lisäät kädet sinne liikkeeseen mukaan, niin että aina vastakkainen käsi ja jalka tekee siellä töitä. Tehdään vielä muutama toista per puoli. Ja viimeiset. Noin. Sitten tähän väliin tarvittaisiin pieni huilitauko, juomista ja käydään kohta vielä toisen kerran samat liikkeet uudestaan läpi. No niin, sit kun on huilitauko pidetty, juomiset juotu, lähdetään vielä toiselle kierrokselle. Eli samoilla liikkeellä mennään. Sieltä taas nauha etummaisen jalan alle, vastakkaisella kädellä nauhasta kiinni. Hyvä ryhti, selkä suorana, lavat takana ja sieltä lähdetään käsi kerrallaan tekemään sitä kulmasoutua. Taas muistat siellä kyynärpää mahdollisimman läheltä sitä kylkeä. Vedä lapaa samalla taakse, kun vedät kyynärpään sinne taakse. Tehdään viimeiset 13 tällä kädellä. Ja 3. Hyvä. Sitten taas samalla tavalla nauha sinne toisen jalan alle. Toinen jalka taakse. Toisella kädellä nauhasta kiinni. Ja sieltä selkä suorana. Kyynärpäätä ja lapaa taaksepäin. Täälläkin viimeiset 3. Ja viimeinen. Noin. Sitten nauha viriteltiin taas sinne lapojen päälle.
yläselkään. Hyvä ryhdikäs asento. Lavat takana. Ja sieltä joko se käsi kerrallaan lähdettiin punnertamaan suorille käsille sinne eteen. Ketkä halus, sai tehdä molemmat kädet yhtä aikaa. Tähän viimeiset 4. Kolme. Ja 4. Yes. Sitten vaihdettiin sinne jalkoihin. Eli nauha kummankin jalan alle. Polvet ja nilkat yhteen. Aika napakka ote sitä nauhasta. Sitten sieltä ne jalat yhdessä. Polvista jousto. Noja eteen. Samaa kautta ylös. Tehdään vielä 5. Viimeiset 2. Ja viimeinen. Hyvä. Sitten vaihdettiin taas sinne ylävartaloon. Tehtiin käsi kerrallaan. Nauha taas sinne toisen jalan alle. Saman puolen kädellä nauhan toista päästä kiinni. Ketkä halusi. Tästä käsi kerrallaan. Pystypunnerus sinne pään yläpuolelle. Ketkä ei kärsinyt tätä tehdä. Niin sieltä sitten kyynärpää edellä. Vedot sinne olkapään korkeudelle. Pystysoudulla. Ja viimeiset 3 tällä kädellä. Ja 3. Hyvä. Sitten nauhata toisen jalan alle. Toisella kädellä nauhasta kiinni. Ja sieltä taas joko pystypunnerrus tai kyynärpää edellä pystysoutu. Ja viimeiset 4. Kolme. Ja 4. Yes. Sitten nauhasta tehtiin taas se rinkula. Sommittiin nauha yhteen. Ei kauhean tiukalle tarvinnut taas laittaa. Toinen jalka nauhan päälle. Etukautta toinen nilkka nauhan sisään. Tarvittaessa jostain tuki. Ja täältä sitten kantapäätä taas kohti sitä pakaraa, takareita jännittäen. Viimeiset 3 tällä jalalla. Ja 3. Noin. Sitten taas sieltä jalat vielä toisinpäin. Toinen jalka nauhan päälle. Etukautta toinen nilkka sinne nauhan sisään. Ja sieltä taas toista kantapäätä kohti sitä pakaraa. Ja viimeiset 4. Ja viimeinen. Hyvä. Sitten avattiin sitä taas se solmu tai solmut. Jatketaan jalka liikkeellä. Eli lähdettiin tekemään niitä askelkyykkyjä jalka kerrallaan. Halutessa taas tosiaan ilman sitä nauhaa. Jos teet nauhan kanssa, niin nauha etumaisen jalan alle.
napakasti nauhasta kiinni. Polvet ja varpaat suoraan eteenpäin, lantio eteenpäin ja sieltä polvista jousto ja takaisin ylös. Ja viimeiset 3. Ja 3. Hyvä. Sitten vielä jalat toisinpäin. Taas polvet ja varpaat on suoraan eteenpäin. Lantio eteen. Ja sieltä taas polvista alas ja ylös. Ja sieltäkin viimeiset 3. Ja viimeinen. Hyvä. Sitten viimeinen jumppaliike sieltä. Taas halutessa ilman nauhaa. Nauhan kaisteet. Nauha sinne lapojen päälle. Keskivartalo tiukkana. Nauhan päästä kummallakin kädellä kiinni. Sitten sieltä ensin ihan vaikka ne polven nostot. Vedät itse samalla vatsalihaksella kippuraan. Sitten ketkä haluaa, ota kädet sinne liikkeeseen kanssa mukaan. Tehdään vielä 3 per puoli. Ja viimeinen. Hyvä. Taas tähän väliin, jos on tarvis, pidä pieni huilitauko, hörppää juomista. Otetaan loppuun vielä yhteiset venyttelyt. Sitten otetaan vielä yhteiset venyttelyt. Ota siltä taas semmonen hyvä, ryhdikäs perusseisonta. Aloitetaan rintakehästä, eli sieltä kädet peukaloteilla taakse, rintakehää rottingille, leukaa pystyyn. Jos haluat, saat lisätä sinne taakse sen semmoisen pumppaavan liikkeen. Hyvä. Tuodaan sieltä sitten suoraan kädet eteen, ranteet ristiin, kämmenet yhteen. Lähet työntämään käsiä eteenpäin niin, että lapojen väliä alue venyy siellä. Muista pitää olkapäät alhaalla. Tuo kädet alas. Pienet ravistelut siellä. Sitten otetaan tuohon keskivartalolle. Voit tuoda kädet ensin eteen yhteen, keskivartalo tiukkana. Avataan toinen käsi sivukautta sinne taakse. Pieni pito. Hallitusti takaisin eteen yhteen. Seuraava toisto toiselle puolelle. Tehdään vielä kerta kummallekin puolelle. Noin. Sitten otetaan selälle venytys. Ja latsa on melkeinpä vierekkäin. Koukkista vähän polvia. Tuo kädet polvien takaa yhteen. Sitten sieltä lähdetään pyöristämään selkää niin, että se selkä venyy siellä. Hyvä. Sitten voit tulla sitten takaisin ylös. Vaihdetaan jalkoihin. Ketkä haluaa pystyy, jostain tarvittaessa tuki. Nilkasta toisella kädellä tai molemmilla käsillä kiinni. Lantiota eteenpäin niin, että sen nostetun jalan etureisi venyy siellä. Jos et halua tai pysty tekemään tätä, toinen jalka eteen,
toinen jalka taakse, polvet ja varpaat taas sinne eteenpäin. Ja lantion työntö eteenpäin niin, että se takimmaisen jalan etureisi ja lonkan koukistaja venyy siellä. Jos et saa näin vielä venytystä tuntumaan, nostetaan vielä se takimmaisen jalan puolinen käsi ylös. Ja sittenhän vielä jalan vaihto. Hyvä. Sitten viimeisenä vielä takareisille ja pohkeille. Taas niin, että toinen jalka on edessä, toinen jalka takana. Polvet kummastakin jalassa suhteellisen suorina. Otat nojan sinne etumaisen jalan puoleen, niin että sen etumaisen jalan pohkeessa ja takareidessä tuntuu venytykset. Ja sit sieltäkin vielä jalat toisinpäin. Hyvä. Sit voit palauttaa jalat vierekkäin, rullaat selän suoraksi ja pyöräyttelet olkapäät taakse. Kiitos, kun jumppasit tälläkin kertaa mukana. Ei muuta kuin ensi kertaan.